Tämä kirppu. Hui. Minikokkonen väjäjäs. Kuinka tuollaista uskaltaa lentää edes? En mä tiedä. Menee rikki. Sit me lähdetään lennättää meidän drone. Eli crashaamaan se heti maahan. Niin. Mennään rikkomaan se. Mennään rikkomaan se heti alkuun. Jännä. Siinä se kirppuni on. Äkkiä pois autolla. Se on niinku sammakko. Hassu pieni aparaatti. Niin että nyt lähtee sitten isännältä droneneitsyys. It's alive, it's alive. Jumalasta. No niin, ottakaks. It's alive, it's alive. Hassua. Todella outo. Kato, se osaa, mikä toi gimbaali osaa tälleen ottaa, niin kun se kallistaa, niin se osaa ottaa niin kuin tälleen näin. No niin, mä ajattelin, kyllä sen pitäis. Aika. Pitäis tota noin niin toimia. Joo. Kato, vähän aikaa menee niin kuin oppia tätä, että miten tää, niin kuin, mikä tekee mitäkin, mutta tota, yllättävän helppo tätä ohjata. Mitäs jos mä nyt haluaisin, että se tulee kotiin? Lennetään se tänne. Näin. Ja tuodaan sitä alaspäin. Katsotaan. Eikö, nyt on taas niinku, joo, vähän eri suuntaan pitää mennä, koska... Näin. Siististi se laskeutuu. Nyt lähdetään uudestaan. Hurja vehje. Se on kyllä hassu, kun se on tommonen perhanan kirppu. Tää on kirppu. Mä en oo ulkopuolinen. Mut mä en silti ihan varma tästä näin lähellä yhteyden tänne. Täytyyhän mun lentoon lähteä. No riittäisikö se tältä päivältä leikkimisestä? Se kuulostaa ihan tiedäkö sellaista hyönteislaumalta, kun se on ilmassa. Niin on. Et semmonen aparaatti tuli hankittua nyt sitten kesälomareissulla. Miltä nyt tuntuu? Lelu. Kalliita leluja. Lapsella pitää olla leluja ja isolla lapsella kalliita leluja. Minä olen sitä mieltä. Joo, niin. Myö ollaan tosiaan lähdössä kesälomareissulle. Ja täällä nyt on tällainen jonkunasteinen pakkaushelvetti menossa. Juurikin nyt. Ja kissat on haipunut jo aikoja sitten. He ovat ryhtyneet murjottamaan jo hyvissä ajoin. Murjotatteko te täällä? Vai ymmärtääkö nämä murjottaa? Mutta anyhow, kissan hoitaja tulee tuossa noin tunnin päästä katsoa paikat ja kuinka näitä apinoita nyt sitten hoidellaan täällä. Ja samoin noi meikäläisen istutukset, että ne eivät nyt sitten nääkään kuukahda tänne parvekkeelle, koska täällä on nimittäin suhteellisen lämmintä. Että nytkin on luvattu 29 astetta. Et tervetuloa Taskuamazonin kesäloma-vlogi. Sitten pitäisi etsiä kolman lenkkarit matkaa.
tahtoo sanoa, että jonka kerran vanha Pegasus lähtee mukaan. Mitäs muuta? Tarvitaankohan me kylmälaukkua? Joo, mun mielestä se on listallakin. No, sit me varmaan otetaan toi pikkulaukku. Kö? No, varmaan. Mahdl. On tää kyllä sellaista tavaran kuskaamista, härtsykkelet. Lähdettiin kattoo vähän kuvauspaikkoja. Tultiin tota noin ne Jääskelän Äyrmäelle. Ja nyt on semmoinen 30 astetta lämmintä. Ja voinkin tässä sanoa, että näillä keleillä niin ei tarvi kummosta, niin tota, meinaa kyllä ihan lämmetä. Hiivittää. No. Silleen aloittelijana. Niin. Vähän hiivittää. Ei nyt ehkä ihan se niinku kaikki. Et on mukavuusalueella? Ei todellakaan. Kyllä mä oon todella tyytyväinen, sillä Lapis ei oo ihan näin lämmin koko aikaa. Mm. On se toki jonkun aikaa, mutta... Niin, että lähtisikö vai ei? Ei, kun mä ootan GPS. It's alive, it's alive. Meillä ei ole muistikorttia tuolla ollut. Oh no! No, tässä on 30 giga. No, sit me pöllitään tästä muistikorttia, lyödään tänne se data. Aika mielenkiintoinen. Aika cool. Oh. Otetaan uusi 180. Toi kyllä ovella vei. Pitääköhän mun pakittaa tänne, olisiko se helpoin? En mä tiedä. Ei meinaa haluta mennä alas, mutta sitten kun mä painan riittävän pitkään, niin sitten se niinku laskeutuu itse. Oliko kiva? Kyllä se ehkä vähän oli. Aika sä oot sen näkynyt, että kiva oli. Jännittävää. Kohta Laurikin rupeaa tekemään tube-videon. Vaan tuntuu hurjalta aina, että kun on tommonen kirppu ja pistät tommonen kallis kirppu sitten sinne yksistänsä menemään. No mietipä, jos olisi joku 1,5 tonnin vähän isompi kirppu. Kuinka paljon se pelottaisi? Mhm. Tehdään eipä tsirahatsi. Niin, että kaikkea sitä pitää ihmisen harjoitella. No voin sanoa, että isä kun tietäisi tästä. Kyllä pyörittelisi päätä. No sitten on hyvä näyttää niitä videoita, että kun hienoa. Itse kävin tuolla pyörimässä. Vinssattiin tuonne ja sitten me pyöritettiin siellä vähän aikaa. Eikö? Menisikö sen läpi? Tämä on itse asiassa hyvin tyypillistä, että jonnekin ollaan menossa, niin sitten kaverit istuu selkä meihin päin mököttämässä. Ei saa mennä. Ja täällä herrasväki osoittaa mieltä, että kukaan ei saa lähteä yhtään mihinkään.
eikö saa mennä? Tää. Eikö nyt saa mennä mihinkään? No mutta kun koettiinpä tulee tätä hoitamaan. Niin. Kyllä te selvitte, täällä on hyvä hoitaja. Niin. Hyvät hoitajat tulee teille. Niin. Mukava ukko.